lanseeranneet liikkeelle, nimittäin jos nämä asiat kiinnostaa, niin kannattaa käydä tämmöisellä sivulla kuin kolmehukkaa.fi. Katsotaan, toimiiko tämä netti, varmaan toimii. Ja me on haluttu nyt vähän nostaa keskusteluun ehkä myös semmoisille ihmisille, jotka ei normaalisti puhu energiasta tai kiertotaloudesta, niin mietittiin, mitä tämä oikeastaan on, niin tämähän on niin kuin hukkajahtia. Ja nyt ei puhuta susihukista, vaan lämpöhukasta, ravinehukasta ja hukkatilasta. Ja jokainen kuntakin tässä voi olla sinänsä ihan keskeinen peluri, että esimerkiksi kartoittamalla ei pelkästään Suomesta niitä parhaita käytäntöjä, joista ehkä muutama esimerkki näytin tuossa äsken lämmön keräilystä, tai sitten meillä on vaikkapa datakeskuksista Mäntsälä kolmanneksi jo lämpeneen datakeskuksen lämmöllä ja niin edelleen. Ja katsomalla mitä voi sitten omassa paikkakunnassa ottaa hyötyä, niin mä oon varma, että viidennes polttamalla tuotetun lämmön tarpeesta seuraavan 15 vuoden aikana voidaan tällä tavalla saada kasaan. Ravinteiden osalta kunnalla voi myös olla aika iso rooli siinä, että jos luodaan esimerkiksi kysyntää biokaasulle, niin kuin täällä Vaasassa esimerkiksi on tehty, huomasin tuossa päivällä paljon biokaasulla kulkevia busseja, niin silloin tulee sitten markkinat, joissa esimerkiksi sitten eläintiloilta haetaan lantaprosessointiin ja ravinteet palautetaan viljelykäyttöön sen sijaan, että joudutaan lähittämään sitten märkää jätettä, joka on sitten myöskin jo ravinnepäästöjen kannalta ongelma. Ja tilapuolella niin meillä on aika yllättävänkin nopeasti esimerkiksi Helsingin seudulla tultu tilanteeseen, jossa meillä on 30 postitalon verran tyhjää toimitilaa ja itse asiassa käytössä olevista toimitiloistakin käyttöaste on vain noin puolet. Ja viimekätinen syy takana on oikeastaan toimistotyön muutos. Ja esimerkiksi tässä suhteessa se, että jos kunnat kaavoittaa, antaa rakennusmääräyksiä, miettii käyttötarkoituksen muutoksia, että voidaanko muuttaa asunnoiksi, niin näissä haastan olemaan ketterämpi, jolloin me saataisiin taitettua tämä tyhjän tilan määrän kasvu, tai vaikkapa koulujen käytössä, tai miksei yliopistotilojen käytössä, miksei myös yritysten tilojen iltakäytössä, niin meillä on paljon sellaista, joka, jos ei sitä tehdä, niin johtaa siihen, että hukka perii parhaat rakennukset. Ja tällä on tietysti yhteys myös siihen, että paljonko lämpöä kuluu ja paljonko tarvitaan rakennuksia ja niin edelleen. Eli täältä vaan, jos on kiinnostunut, niin voi käydä katselemassa ja miettiä, jos on valmis heittämään esimerkiksi omia ajatuksia, niin niitä voi tätä kautta heittää muutenkin. Täällä on myöskin 10 askelta kestävämpään kuntaan meidän kokoomuksen ympäristöverkoston teesit sitten tarkemmin ja voi lähteä mukaan ympäristöverkoston toimintoon, jos on kiinnostunut.